hiukan, että nyt vasta ne töppärät kulkee hyvin ylös, että ei ole semmoista ilmaan nousun tunnetta vielä, mutta että toivottavasti tässä nyt syksyllä pääsee vielä hyvälle maratonille mukaan, että pääsisi näyttämään sitä kuntoa, että oikein tosi paikassa. Niin, aiot juosta maratonin syksyllä. Entäs sitten tämä maastokausi? Jatkuuko se osaltasi vielä PM-kisoissa tai EM-kisoissa? Mä epäilen sitä, että se, mä oon aina sanonut sitä, että se on sääli hyvä kuntoa maratonia juoksemalla pilata. Että kyllä sitten kuitenkin menee aina palautumiseen semmoinen 4-5 viikkoa. Että kyllä tuntuu, että nämä maastot tulee sitten liian lähelle sitä, että mieluummin mä lepäisin melkein sitten tuonne joululle ja aloittaisin hyvissä voimia terveenä uuden harjoittelukauden. Joka tähtää sitten myös maratonille? Niin, sen näkee nyt sitten, että miten tämä menee. Että kyllä mä aion jatkossakin juosta rataa, että en aio siirtyä maratonille, että juoksen pelkästään maratonia, vaan mä uskon, että tuommoinen 5-10 juoksu, niin se antaa valtavasti väljyyttä sit siihen maratonharjoitteluun ja on tosi hyödyllistä. Ja kuitenkin Suomessa rataa arvostetaan niin paljon, että kyllä se täytyy pitää mukana ohjelmassa. Kiitoksia. Kiitos. Seuraavana on sitten 22-vuotiaiden miesten, tai kuten termi kyllä kansainvälisesti on, alle 23-vuotiaiden matka, joka on 6 kilometriä mitaltaan. Ja yksi suosikki tässä löytyy ilman muuta, numero 1, Janne Holmeen, IF Åland. Suomen mestari ratajuoksussa Kympillä tänä vuonna. Seinäjoella hän haki vimmatusti aikarajaa päästäkseen Sevillan MM-kisoihin, mutta se ei tällä kertaa onnistunut, mutta nuorella miehellä on tietysti vielä tulevina vuosina aikaa ratajuoksussa kehittyä sille tasolle, että pääsee myöskin edustustehtäviin, arvokisoihin. Nyt on tähtäimessä tällä matkalla ehdottomasti Suomen mestaruus. Ennakkoon kovin haastaja Jussi Utriainen, Seinäjoen urheilijat, ei lähde tähän kisaan mukaan, joten olisiko silloin ykköshaastaja Mikael Talasjoki, Helsingin kisaveikot. Viime vuonna alle 19-vuotiaiden 6 kilometrin matkalla maastossa kakkonen, näin kai se on. Kyllä, ja siinähän Janne Holmeen ja Mikael Talasjoki ovatkin vierekkäin, numerot 1 ja 3. On mainittavaa, että Utriaisen lisäksi tästähän puuttuvat Kim Bergdahl, Tuomo Lehtinen, Petri Kykyri, Ari Sarja, Anders Rokkas. Sellaisia juoksijoita, joilla olisi ollut sanansa sanottavana. Ja lisäksi Antti Vasala ja Vesa Kukkamo juoksevat miesten 4 kilometriä. Joten aika paljon tuollaisia kansallisia huippuja on poissa tästä miesten 22-vuotiaiden kilpailusta. Näyttää siltä, että Janne Holmeen haluaa ratkaista tämän kisan jo heti ensimmäisen kierroksen jälkeen, eli vähän yli 2 kilometriä juostuja. Janne Holmeen on jättänyt estejuoksija Mikael Talasjoen jo muutaman 10 metrin päähän, ja alkuvauhti tässäkin on ollut tosi hyvä. Ensimmäinen kilometri mentiin 2:40, ja 2 kilometrin väliaika oli hieman päälle 5:40, joten Jannen alkuvauhti on ollut tosi hyvää tässä, ja on ymmärrettävää, että Talasjoki ei ihan tähän vauhtiin kykene. Puolet kisasta on kohta juostu ja Holmeenin väliaika 3 kilometrin kohdalla 8:25. Aika tarkkaan 8:26, ja Talasjoki noin 3 sekunnin päässä, ja sitten hänen takanaan tulee sitten jo hieman tasaisempi ryhmä, jossa kilpaillaan kolmostilasta. Siinä on numero 39, joka on Janne Hiukka, Saarijärven pullistus. Ja sitten hänen takanaan numero 9, Vili Forsblom, Heinolan isku. Ja sitten numero 5, joka on Tommi Penttilä, Kokkolan veikot. 31 taas on vuorostaan Jani Leenberg, Mutalan Riento. Ja hänen takanaan numero 8, Jari Käpylä, Viipurin urheilijat. Ja numero 7, Juha Rotola, Pulkkila, Kauhajoen Karhu. Ja 10, Jarkko Kovanen, Kalvitsan urheilijat. Ja seuraavaa ryhmää, tätä ryhmää vetää numero 49, ja hänhän on Olli Rantamäki, Turun Urheiluliitto. Holmeenin mestaruus alkaa olla sinettiä vaille valmis. Viime vuonna hän ei kilpailut omassa ikäluokassaan, vaan juoksi silloin miesten 12 kilometrin matkalla, oli 21. ja toisaalta taas koko mitali kolmikko viime vuodelta taas on nyt siirtynyt miesten sarjaan ja juoksee 4 kilometriä. Näistä nuorten sarjoissaan tulee tästäkin syystä näitä
vallan keikauksia vuodesta toiseen aika reilusti, mutta nyt sitten omassa ikäluokassaan Janne Holmeen on juoksemassa aivan ylivoimaiseen mestaruuteen. Ero on kasvanut seuraaviin matkan aikana aika reilusti ja hänen takanaan, melko kaukana takana, on sitten ilmeisesti kehkeytymässä aika jännittävä kilpailu kisan kakkospaikasta, koska pitkään siinä kakkosen ollut Mikael Talasjoki on tietävästi saanut sitten seuraa taistelussa hopeatilasta, mutta kotikentällään juokseva Janne Holmeen on tämän juoksun ehdoton hahmo. Oli sitä jo ennakkoon ennen kaikkea, kun tiedettiin se, että Jussi Uutrainen ei matkaan lähtenyt, niin silloin ei kunnon haastajaa löytynyt ja loppukirikin irtoaa kevyesti. Onpa vallattoman hyvän näköistä juoksua loppuun asti. Janne Holmeenilta voittoaika painuu hieman päälle 18 minuutin, eli hieman päälle 3 minuutin kilometrin vauhdilla mestaruus heltisi, mutta ylivoimaisella, musertavan ylivoimaisella tavalla. Ja Janne Holmeenhan oli omassa ikäluokassaan toinen 10 kilometrin kilpailussa EM-kisoissa. Ja tässä on kakkoseksi tulossa Tommi Penttilä ja kolmanneksi sieltä Janne Hiukka. He ovat molemmat ohittaneet täysin uupuneen Mikael Talasjoen, joka lähti Janne Holmeenin hurjaan vauhtiin mukaan rohkeasti ja ennakkoluulottomasti. Se maksaa hänelle tänään mitalin. Hän putoaa tässä kilpailussa peräti neljänneksi. Se on yllätys, jossa neljännenkään tilan on todella uupunut. Sieltä tulee numero 31 Jani Leenberg tiukasti Talasjoen perässä, mutta jää kuitenkin viidenneksi. Ja sitten tulee numero 7 Juha Rotola Pukkila Kauhajoen karhu. Hänen takanaan sitten numero 10 Jarkko Kovanen Kalvitsan urheilijat ja sitten seuraavaksi numero 8 Jari Käpylä Viipurin urheilijat. ...22-vuotiaiden 6 kilometriä oli Janne Holmeenin täydellistä näytöstä. Jannehan on, kuten on monen kertaan tullut todettua, toisen polven juoksija. Rune Holmeenin ja Niina Holmeenin jälkikasvua. Niina Holmeenhan otti Roomassa 1974 naisten 3000 metrillä Euroopan mestaruuden. Ja äitinsä viitoittamalla tiellä Janne on ehtinyt siis juniorisarjoissa 22-vuotiaissa voittaa EM-hopeaa. Eli todella hänessä on potentiaalia, jota myöskin tämä juoksu osoitti. Täysin ylivoimainen voitto. 6 kilometrillä olisi ollut mukava nähdä Janne tietysti myöskin 12 kilometrillä mukana, kuinka hän olisi pystynyt sen juoksemaan. Tommi Penttilä tänään toinen, hän vaihtoi viime vuotisen 19-vuotiaiden kolmostilansa 22-vuotiaiden kakkostilaan. Janne Hiukka, yllätys kolmonen. Mestaruus tuli Janne, se tuli ylivoimasti. Oliko jopa masentavan ylivoimainen, kun ei ollut kunnon haastajaa sinulle? No, Mikael Talasjokeen oli mukana 1,5 kierrosta, noin puoli matkaa. Ja nyt tämä 6 kilsa, se on sopivampi matka minulle nyt tällä hetkellä, koska olen ottanut kevyempi nyt maaottelun jälkeen. Ja mä tarvitsen yksi kevyempi kausi nyt loppukaudella. Mutta kun katselin sinun juoksuasi, niin mielessä kävi ajatus, että mihin olisit pystynyt miesten sarjassa tällä kertaa? No, 3 viikkoa sitten mä juoksin Kuortaneella. Siellä 8 kilsa ja samat miehet oli mukana ja me olin mukana noin 7,5 kilsa siellä. Mä uskon, että olisi ollut mukana aika hyvä myös täällä. Mutta kaiken kaikkiaan kausi on ollut erittäin hyvä ja kunto on kestänyt ihan loppuun asti. Joo, se kesti elokuun keskivaiheessa, joo. Koska nämä tärkeimmät kilpailut, se oli Göteborgin EM-kisat ja Kalevan kisat. Ja se oli 2 kymppitonnit niin lähellä siellä ja myös 1 5 tonni heidän välillä. Ja me oli aika jäykkä sen jälkeen. Ja hyvät kilpailut antavat uskoa ensi vuoteen. Joo, nyt huomenna alan harjoitella kova ensi kaudelle. Naiset 17 vuotta, 4 kilometriä. Ja Minna Myllykoski lähestyy 3 kilometriä selvässä johtoasemassa. Hän on nykäissyt 2 kilometrin jälkeen ja tehnyt eroa koko ajan lisää toisena juoksevaan Riina Toloseen. Ja näin ennakkosuosikin tässäkin juoksussa
tuntuvat pitävän kutinsa. Nyt eroa on tullut kyllä selkeästi jo tuollaiset 25 metriä. Ja Riina Tolonen juoksee toisena, Minna Nummela tällä hetkellä kolmantena. Kaiken kaikkiaan tytöt 17 vuotta on Suomessa erittäin kova ikäluokka. Lahjakkaita juoksijoita on paljon. Ja kuten näette, Minna Myllykoski juoksee kevyellä askeleella pakoon Riina Tolosta, joka tällä hetkellä toisena ja kolmantena siellä muutaman sekunnin päässä Tolosesta Minna Nummela. Minna Myllykoski puolustaa mestaruutta tällä matkalla. Viime vuonna kakkonen oli Anni Tuimala ja kolmonen Riina Tolonen tässä ikäluokassa. Numero 2 on siis Anni Tuimala tässä ja Tuimalan kaksosista toinen, numero 6 Ulla Tuimala seuraavana. 24 juoksee tässä, hän on Kerttu Airila. Sitten tulee numero 7 Riikka Mustonen. Minna Myllykosken ylivoima on korostunut tänä vuonna. Viime vuonna mestaruus heltisi 3 sekunnin erolla Anni Tuimalaan, mutta nyt eroa tulee kakkoseen huomattavasti enemmän, joten Kauhavan Visan juoksija ainakin tässä ikäluokassa on täysin ylivoimainen. Seuraava ei edes vielä näy ja hänen kohdallaan urakka on jo ohi. Ja mestaruuteen ajalla 13.45 Minna Myllykoski. Kauhavan Visa. Tässä ei järin suuria muutoksia muutenkaan tapahdu viimevuotiseen järjestykseen. Minna Nummela viime vuonna 5. on tällä hetkellä tulossa kakkosena ja hänen takanaan viime vuoden 3. Riina Tolonen. Tänäkin vuonna sijoittuu 3. Joten suurin muutos on siis Minna Nummelan sijoituksen muuttuminen 5.-2. Ja Tolonen pitää siis viimevuotisen sijoituksensa, joten ei tässä 17-vuotisten sarjassa paljon muutoksia vuoden aikana tapahtunut. Sen jälkeen tulee sitten numero 2, Anni Tuimala, viime vuoden 2. Ja hän saa pitää kyllä vauhtia, no pitääkin sen verran, että numero 7, Riikka Mustonen, häntä ei sittenkään ohita. Sitten tulee numero 24 seuraavana ja hän on Kerttu Airila, kenttäurheilijat 58. Ja hänen takanaan kirii seuraavana numero 6, Ulla Tuimala, Äänekosken urheilijat. Siinä parhaat tässä naisten 17-vuotisten sarjassa. Kerttu Airila, 17-vuotiaiden tyttöjen 4 kilometrin voittajan Minna Myllykosken kausi on ollut upea. Hän voitti keväällä tässä ikäluokassa maantiellä Suomen mestaruuden. Oli Kalevan kisoissa 5000 metrillä toinen. Oli kolmas, toinen 17-vuotiaiden 3000 metrillä radalla ja päättää kautensa nyt ylivoimaiseen maastomestaruuteen. Minna Nummela ohitti viimeisen kilometrin aikana Riina Tolosen, ottaa kakkostilan, Tolonen kolmas, Anni Tuimala 4., Riikka Mustonen 5. ja Kerttu Airila 6. Seuraava kilpailu on sitten naisten 6 kilometrin kilpailu ja nyt kyseessä siis aikuiset naiset. Naisiahan tässä on jo kilpailu tähän mennessä, mutta eri ikäluokissa. Tämä on naisten päämatka ja siinä yksi ehdoton ennakkosuosikki lienee jopa, en liioittele varmaan, jos sanon, että ainoa suosikki, vaikka varten otettava haastaja kyllä löytyy. Eli Anne-Mari Sandell, numerolla 3, Päivi Tikkanen, numerolla 1. Ja molemmillahan on maastojuoksussa melkoisia saavutuksia. Etenkin Anne-Mari, joka nuorten sarjoissa on voittanut MM-kultaa, MM-hopeaa. Ja Päivillä vuorostaan sitten SM-tasolla mestaruuksia. Ja myöskin ratajuoksussa niitä löytyy niin paljon, että Kari, muistatko kuinka paljon niitä on, niitä mestaruuksia? Minä en muista, se on pakko myöntää. Useita kymmeniä. Molemmat ovat kuitenkin naisten sarjassa voittaneet 4 Suomen mestaruutta sekä Tikkanen että Sandell. Ja Tikkanen puolustaa Suomen mestaruutta tällä matkalla. Hän oli viime kaudella 1., kun Sandell oli poissa. Kirsi Mattila oli viime vuonna 2. Hän juoksee nyt numerolla 2. Joten siinä nämä 3 kovaa, Sandell, Tikkanen, Mattila, näin etukäteen ajatellen. Muita varten otettavia numeroita siellä ovat ehkä numero 6 Monika Kinnunen, 7 Maria Söderström, miksei numero 4 Anne Siltala,
ja 5 Maija Kukkohovikin. Hiihtäjiä on jälleen kerran mukana, Anita Nyman muun muassa, hän juoksee numerolla 10. Viime kaudellahan hiihtäjä, eli Merja Kuusisto, otti kolmostilan. Ja tutussa komennossa tämä kilpailu lähtee käyntiin. Anne-Mari Sandell ottaa heti johtopaikan ja lähtee viemään tätä ryhmää aika hyvää vauhtia. Numero 16 lähinnä seuraavana, eli Ann-Mari Hakola, ikallisten urheilijat. Ja sitten numero 30 hänen vieressään Mario Mulari, Oulun Pyrintö. Ja siinä vilahti numero 2, Kirsi Mattilakin. 13. Hän on Sari Koskinen, Forssan Salama. Kuuluu myös tähän hiihtäjien kaartiin. Sandellin ylivoimaa tämä kilpailu on. 2 kilometrin jälkeen ero muihin oli jo lähes 0.5 minuuttia. Ja nyt kun tullaan 3 kilometriin, niin todennäköisesti se ero on jo vähintään 30 sekuntia. Mutta hänen takanaan käydään kyllä aika mielenkiintoista kamppailu sitten seuraavista sijoista. Ja eihän toisaalta tämä Annemarin ylivoima mitenkään yllättävää ole. Mutta ehkä sittenkin se tapa, millä muut jo kättelyssä luovuttivat sittenkin, antaa ehkä hieman turhan huonon kuvan tasosta hänen takanaan, mutta tietysti muut olivat tietoisina siitä, että eivät kykene sittenkään hänen vauhtiinsa tänään, ja 3 kilometriä täyttyy aivan hetken päästä, ja sitten katsomme, pysyykö Päivi Tikkanen kakkosena. Hän näyttää ottaneen komennon kakkosryhmässä, mutta 3 kilpailijaa vielä hänen kanssaan taistelemassa kakkostilasta, joten ainakin siinä ilmeisesti jännitystä saadaan sitten ihan maaliin asti, koska tästä on enää vajaa kilometri kilpailun loppuun, kun ensin tämä 3 kilometriä on sivuutettu, ja siihen tältä ryhmältä menee vielä sen verran, että tosiaan se 30 sekuntia kärkeen täyttyy. Tikkanen on tässä ryhmässä siis ykkösenä, sitten hänen takana numero 22, Minna Rasimuslahden Ahkera, sitten numero 5, joka on Maija Kukkohovi, Oulun Pyrintö, ja numero 7, Maria Söderström, Helsingin IFK. Ja seuraavassa parissa tulevat sieltä sitten Monika Kinnunen ja Kirsi Mattila. Ja tässä Kirsi Mattila. Hänen edellään meni Monika Kinnunen. Numero 16 vetää seuraavaa letkaa. Hän on Ann-Mari Hakola, ikallisten urheilijat. Ja sitten sieltä on tulossa numerot 30 ja 43. 30 on Mario Mulari, Oulun Pyrintö. Ja 43 Katja Kojo, Turun Veikot. Aivan hetken kuluttua kilpailua johtava Sandell tulee 5 kilometrin kohdalle. Ja siinä vaiheessa jännätään ehkä sitten lähinnä sitä, onko ero seuraaviin jo peräti minuutin luokkaa. Ja jännämme myöskin sitä, että mikä on tilanne siinä ryhmässä, jossa 4 kilpailijaa oli kamppailemassa kakkostilasta. Sandellin voittoa ei mikään muu uhkaa tässä kisassa enää kuin mahdollinen haaveri, mutta sitähän ei kukaan tietysti toivo, että sattuisi. Ja erittäin hyvävoimaisen näköisenä, ehkä tosi pitkille matkoille tähtäävä Sandell. Tässäkin kisassa taas yltää Tikkanen, vuorostaan näyttää erkanevan muusta joukosta sitten hänen takanaan. Sandellhan on puhunut nimenomaan maraton kokeilusta vähitellen, kun ratajuoksussa ei sittenkään ole pysynyt ihan maailman huippujen vauhdissa, vaikka hyvin on arvokisoissa menestynytkin, mutta kun matkaa on sinne kärkipaikoille, niin vähitellen maraton kokeilu alkaa olla ajankohtainen hänelle. Se saattaa myös olla Päivillä. Hänhän on aikaisemmin maratonia juossutkin, mutta voi olla, että hänkin ihan tosissaan sitä kokeilee vielä jopa arvokisoihin mukaan. Ja nyt hän on tällä hetkellä irrottautunut sitten haastajistaan ja on kakkosena. Ja hänen takanaan tuleeko sitten IFK:n Maria Söderström kolmantena, siltä näyttää. Pian se varmistuu, kun näemme kilpailunumeron. Näin se on, että viime vuoden 11 tällä matkalla Maria Söderström on tällä hetkellä kolmantena, ja hänestä on sitten vuorostaan kisan yllättäjä Minna Rasimus jäänyt jo 20 metriä, ja viidentenä numerolla 5 kilpaileva Maija Kukkohovi siinä 5 kärjessä, ja aika selkeitä eroja tässä on. Jännitys ehkä kohdistuu siihen, pystyykö Maria Söderström haastamaan Päivi Tikkasen kiritaistelussa. Enpä ihan jaksa uskoa siihen. Niin, ei se ainakaan tällä hetkellä.